Morjesta, se on Koutosen Niko tässä terve. Tervetuloa uuden blogin pariin. Viime blogi tosi hyvää palautetta. OnePlus 6 vlogi erittäin hyvä. Taas sitä mennään. Pikkusen paremmalla kamerakustalla ei enää viitti kuvata ehkä kun hidastuksia tuolla OnePlusalla. Pakko kyllä sanoa, että noissa introjen tekemistä menee kyllä aina ihan tuhottoman kauan. Toivotaan, että tästä vlogista tulee yhtä hyvää. Laittakaa kommentteja ja palautetta, mitä haluaisitte tulevaisuuden. Ja painakaa sitä tilosnappia ja tykkäysnappia nyt heti saman tien, niin se tiedätte, että se motivoi mua tekemään lisää teille tätä paskaa. Huomenta. Mun piti soittaa sulle 9 maissa. Ai että. Mites on aamu lähtenyt käyntiin? Loistavaa. Tuutko tähän? No niin. Moikka. No niin, eihän siinä mennyt kuin tunti. Nyt meidän kuski soitti, että se on just tulossa samaan aikaan, kun se Kaljamille, ja nyt se tulee sieltä. Just a black, bro. Huomenta. Eihän sulla mennyt kuin tunti. Ja siellä musiikki soi. No eikä oteta drone-kamat ja katsotaan, että minkälaista kuvaa siitä tulee. Saa nähdä lähteekö koko keli ilman. Nyt on Kaljamia pyydettiin viimeksi tosi paljon. Tuli varmaan satoja miljoonia pyyntöjä siitä, että Kaljamina kun se tulee vielä videolla paljon enemmän. Niin puhupa nyt jotain, kerro itsestäsi. No, mitä mä kerron, minä tiedän. Ei se osaa kertoa itsestään mitään. Mutta joskus me tehdään semmonen Kaljami-dokumentti, semmonen 50-minuuttinen vittu täyspitkä dokumentti Kaljami elämästä. Siitä tulee kyllä tosi hieno. Mutta no niin jatketaan illalla, katsotaan mihin päästään. Tervetuloa Nikon ja Kaljamin päivään! Terve! Hei! Mitäs te täällä teette? Terve! Eikö tämä vlogin pitänyt olla eilisen vlogi? No niin, piti mutta... Jos vlogissa sanotaan, että tämä on Nikon ja Kaljamin päivä, niin nythän tämä on Nikon ja Kaljamin 3 päivää. Koska tänään on 3.2. Ja tänään on arvaa mikä päivä? Se on syntymäpäiväsi. Bileet. Tässä vähän klippejä tältä päivältä, kun olin kuvaamassa yhdelle poliitikolle videota. Huomenta. Nyt on toinen päivä, jos eilinen jäi sen verran niin lyhyeksi, että mä ajattelin, että mä kuvaan vielä tänään. Täällä nukutaan, mä joudun olla vähän hiljaa, mutta tänään olisi tosiaan vielä kuvaukset luvassa ja sit mä voisin ottaa tuohon loppuun vielä Kaljamin kanssa joku kommentti osulle. Ja morjesta! Tervetuloa seuraavaan päivään. Tässä on mennyt hetken aikaa ilman kuvaamista. Mä nukuin eilen aika pitkään. Nyt saatiin kuvaukset purkkiin ja kattokaa nyt tää production value on täällä kannustaisella politiikalla kyllä kunnossa. Siis tää tausta ja kaikki niin on ihan ok. Mun kasvot kyllä vähän kiiltää. Mutta ei se mitään. Mennään seuraavana moikkaa, että mitä Viljamille kuuluu. Mutta Kaljami, mikäs meiltä unohtui eiliseltä? Mä unohdettiin tehdä sen drone-montake koko. Ai oikeastiko? Joo. Crashasiko minun Movie Maker-ohjelmani? Joo, crashasin Movie Makeri, et Paint. Painttikaan ei siis toiminut. Tämä tarkoittaa sitä, että teidän on nyt nähtävä erittäin professional Movie Maker drone-montake nyt saman tien. Etteköhän se voi siis laittaa mennä. No mutta mitä te piditte siitä drone-montakesta? No, en mä tiedä. Ihan hyvä. Joo, kiitos kovasti. Nyt ennen kuin lopetamme tämän videon, Kaljami lukee teille hieman edellisvideon kommentteja, koska se trendaa täällä YouTubessa. Eikä tässä nyt olisi tämmönen Niko Kasimir viikko sitten kommentoinut. Kuvaa video kun kerkeät siihen bussin kävele niin kuin aina oot ennenkin oot kerennyt. Kiitos Niko Kasimir tästä. Sitten Suka Pliat Brö-luokan ediitti Niko Koutosen kuvaustaidoilla. Kerää mahtava kamera tuottaa erittäin mielenkiintoisen ja nautinnon videon. Propsit, kiitokset Nikolle ja Kaljamille tästä. Kiitokset tästä.
Kiitos tästä vlogista. Kommentoikaa alle, jos te haluaisitte vähän lisää vai mitä, Viljami. Juurikin niin. Mutta me näemme ensi videoiden parissa. Tilatkaa mun kanava, koska mä haluun, että te tilaatte mun kanavan. Ja me saadaan ehkä siitä myöskin rahaa. Mutta Viljami voi päättää tämän päivän vlogin. Kiitos teille kaikille. Kiitos.